Mustafa Moose tänään pystyssä maaliin saakka komeasti toisena, mutta jonkin verran levittelit siellä matkan varrella käsiäsi. Minkälaista ikään kuin joukkuepeliä siellä tänään oli? No, kyllä mä taas huomasin tänään, että jotenkin nuo ruotsalaiset, niin ne potkii tosi paljon ja musta tuntuu, että tuonne katsomoihin, kotikatsomoihin sitä ei niin näy tai välity, mutta koko ajan semmoista, että tullaan jaloille ja mä nostin kädet ylös tänään, että mä en ainakaan sekaannu mihinkään häiriötekijöihin. Mulla on muutenkin olkapää teipattuna, lonkka teipattuna, polvi kipeänä. Ja no, siis ennen tänne, kun mä tulin tänne kisaamaan tänään, niin mä olin, että milläköhän mä jaksan tänään juosta, mutta sit joka kierroksella kuuluu vaan muuse. Mä olin, että ei vitsi, mun on pakko antaa ainakin kaikkeni tänään. Ja jotenkin sit toi yksi ruotsalainen pääsi yllättämään mut lopussa, mutta mä en oo pitkään nauttinut näin paljon juoksemisesta. Mitä sanot tuosta hienosta lakanasta tuolla, jossa lukee Justice for Moose, oikeutta Mooselle? Se on kaunis lakana ja mä jotenkin silleen tosi täynnä rakkautta siitä, miten tää kotiyleisö seisoo mun takana. Ja se varmaan sen takia tuolla kuuluu joka kierroksella, että Moose, että koitapa pysyä tänään pystyssä ja koitettiin. Ja kun treenikaveri Raitanen painoi noin hienon juoksu eilen, niin mä kelasin sen tänään joku 6 kertaa aamulla ja koitin siitä etsiä voimaa, että jospa itsekin pystyisi samaan, mutta kyllä mulla on vielä jotain Raitaselta opittavaa. Kiitos. Kiitos.